Tänään me pelataan Fortnitea. Kaikkien pitää tietää tätä peliä, niin voi ottaa karskini mukaan. Niin mennään vaikka tähän 99 bottia vastaan kaikki, koska tällekin kanavalle pitää tehdä tätä, mun kakkoskanavalle pitää tehdä tätä videota, tämmösiä videota ja pakko tehdä. Kun mä voin mennä yhdelle kanavalle, ja sori, muuten kun mä tein 10 päivää sitten viimeksi tälle kanavalle video, sitten se seuraava, niin ja se tuli kuukausi sitten, ja 2 kuukautta ja nyt tässä. Joo, mulla menee tälle kanavalle aika nopeaa, niin sori siitä, kun mä en oo tehnyt videoa tälle kanavalle. Mä en tykkää. Tää kanavalle lagaa nyt. Mulla on nyt isompi näyttö, niin tää näyttää vähän maailta. Niin, mulla ei oo facecamia, niin mä ostan sen jossain vaiheessa. Ehkä sen kuukauden päästä, 5 kuukauden päästä, 3 kuukauden päästä, 2 kuukautta, niin lähiaikoina tässä. Tää pätkii ihan. Miten tää voi olla mahdollista? Mulla ei kauhean koskaan pätkii. Aina kun mä teen videota, niin mulla pätkii. Heti, äijä kuolee heti. Ei nuo aseet tippuu. En mä halua tätä. Mä haluan tän. Tää hyvä. Tämmöstä ei saa käyttää, koska tää on tämmönen. Tää on tämmönen, niin ei tätä saa käyttää. Ihan tää on huono ase minullekin. Tätä miten tuo kuoli heti tuo. Tässä on aika paljon aseita. Tuo pitää ottaa. Ei mä halua tota. Mä haluan tota. Otan just tän. Minkä mä nyt haulikon tunnata. Ei, nyt ei mennyt edittää. Ei, katsotaan miten tää menee edittää. Ei, nyt ei mennyt. Ei oo. Mä en jaksa pelata hiessä tätä Fortnitea. Todella ärsyttävää pelata hiessä Fortnitea. Ei kukaan edes pelaa hiessä Fortnitea. En mäkään ainakaan. En mä ihan osunut. Olisi ampunut, mutta okei, mä en halua olla box. Ei, miksi mulla menee tää niin? Lopukaa vähän. En mä osunut. Äijät, mä en osuu! Mä oon ihan huono tässä Fortniteissa. Ainakin nämä mun editit on päin pyllyä. Mulla on veestä tuo ylös päin. Mä oon tottunut tuohon. Jotkut ihmettelee, että yleisimmät kaikki aloittelijat, mä sanon nyt niitä huonoiksi, koska se on ilkeä vähän. Ja niin, ne vähän ihmettelee, ne edittaa G:stä, sit liikkuu niiden kaikista. Niin se näyttää siltä vähän oudolta, kun mäkin on pari kuukautta pelannut Fortnitea. En varmaan edes vuotta, 9 kuukautta mä ottanut vuoden ainakin, mutta mä en mikään hyvä. Niin mä oon ottanut pahinta taukoa, mitä mä oon ottanut. Mä oon ottanut Fortniteista jo 6 kuukautta taukoa. Ja jos sä pelaat gameplaytä, niin mitä? Gameplaynäkin tulee niinku Stormtimea. Niin voi tulla Fortnitea. Jos te haluatte, kertokaa kommenteissa. Mutta tälle kanavalle mä en tee mitään Stormtimea, kun ei se edes mitään. Huono. Oho.
tuo tästä. Ai. Ja ota siitä. Äijät. Versatelle lady. Emäntä halutti. Mitä? Mitä ihmettä mä voin tolleen kuolla? No. Pelataan uusi matsi, kun mä kerran kuolin. Kun mä en halua kuolla, mä voin voittaa. Jos mä nyt häviän, mä oon huonoin tyyppi. Pelaaja. Sovitaanko? Mä pelaan näitä ilmaisilla ja mä pelaan kaikilla Battle Passia. Mä en koskaan pelaa. Mä en tykkää Battle Passista. Ei men tuosko on ehtinyt vaihtamuskiniä. Oh. Mä pelaan siis mininäppäimistöllä. Niitä on helppoa. Mä oon tehnyt tästä mun kanavallekin ASMR-video, jos mä en oo poistanut sitä, koska vähän paha, jos mä oon poistanut videon. Mä muuten kuvaan pelivideot OBC-studiolla, koska se on paras. Bandicamilla kukaan ei halua. Jos oot vain 10 minuuttia sillä vaan vetää videota ja mä ennen sillä. Ja sun pitää maksaa sitä 40, että sä haluat pitkään. Niinku mikä järki. OBS-studiolla sä voit vaan vetää niinku 10 tuntia, 100 tuntia, kaikenlaista. Mä vähän kutittelen teitä. Teillä tulee varmaan kylmät väreet. Hyi, mullakin tuli. Otetaan nuo skillit tosta. Miten mulla on aina tolleen vaan, kun mä teen videota? Okei, nyt menee. Ei et se mene. Okei, skillit. No mennään tuonne tyyppiin. Mä ammuin. Älä nyt tipu! Tossa oli bot. Tuo oli helppo. No hello. Se oli... Apua. Tapa se. Joo, mä lähden täältä himputtiin. Kuka tekee tälleen? Mä teen tälleen.
teen aina tälleen. Ennen vaan tehnyt tälleen. Nyt. VS. Nyt ennen mä tein vaan. Silloin kun mä aloitin nyt vaan. Mä en tiedä siis paino mitään. Mä vaan painan hiirtä vaan. Sitten ihan helppoa tälle vaan. Okei, mä koitan vielä nopeampaa. Tuolla mä saan nopeampaa. Tää on tollasta. Mä luulen, että mä tippun ja kuolen. Täällä on vaan 6 tyyppiä ja mä oon nyt, come on. Mä en ois siellä tappoja eikä aseita. Kattokaa tälleen, mä painan aina tälleen. Okei, katsotaan. Katsokaa miten nopeeta on. Ei ihan. No tolleen mä vedin. Mä jäin. Joo, mä en jaksa tätä enää kuvata. Tilaa mun kanava. Ja se olisi Morjens. Se olisi Morjens siis. Teette siinä. Nyt te teette mustaa vaan. Ja se on, mutta se olisi Morjens.